Pelaaja podcast. No niin, tervetuloa hyvät kuulijat jälleen Yde Renttaaja podcast jakson pariin. Tällä kertaa meillä on erittäin ajankohtainen mies tulossa linjoille, nimittäin Team Rentan estejuoksija Topi Raitanen tuoreena heti Tokiosta tänne meidän linjoille. Tervetuloa mukaan, Topi. Kiitos paljon. Kyllä täällä on mukava ollut päästä takaisin Suomeen pitkän reissun jälkeen. Joo, se oli melkoinen rupeama ja ennen kuin mennään tarkemmin sinne Tokion kuulumisiin, niin jostakin haastattelusta poimin semmoisen, että äitin pullat oli mielessä heti niin kuin tuoreena paluun jälkeen, niin jäi itselläkin mietityttää, että minkälaista pullista nyt oli kyse, että oliko voisilmää, korvapuustia vai jopa jonkin tyyppistä rahkapullaa siellä tarjolla. Että. Ja kyllähän tämä pullokeskustelu on aina tärkeä. Jokaisella on omat mieltymykset, että mikä on se oikea pulla, mutta meidän äiti on enemmän semmoinen perinteinen, en sano, että perinteinen, mutta hänellä on oma tyyli tehdä korvapuustia. Hän tykkää laittaa sille vähän omenasosetta väliin ja pitää sen niin kuin pullan myös kosteena niin kuin parin päivän myös paistamisen jälkeen. Ja sitten taas oma tyttöystävä, niin hän tykkää laittaa farinisokeria ja oikein reilusti voitaa, että se on semmoinen niin kuin herkuttelupulla, että molemmille on paikkansa, mutta niin, tällä kertaa oli omenasose ja kanelisisus siellä odottamassa korvapuustissa. Mutta kaikki pullot kyllä menee, mutta kyllä mä sanoisin, jos pitäisi lemppari sanoa, niin kyllä se toi oikein semmoinen rasvainen farinisokeri täyte siellä korvapuustin sisällä, niin kyllä se herkuttelee. Kuulostaa kyllä todellakin herkulliselta reseptiltä ja varmasti meni hyvin suihin siellä. Miten sulla, onko pullahommat vähän niin kuin sellaista kiellettyä hedelmää, kuinka tarkkaan sun pitää itse katsoa syömisiä noin yleisesti? Ja on se, puhutaan kestävyyslajista, niin ruokailu on iso osa sitä, mutta ennen kaikkea siltä kannattaa syödä riittävästi. Että mä oon vuosien aikana tehnyt monesti erilaisten ravintoterapeuttien kanssa tämmöistä niin kuin ruokapäiväkirjaa ja ei nyt ihan joka vuosi, mutta kuitenkin niin kuin säännöllisesti tullut sitä tsekattua, että miten siinä arjessa, kun on tullut harjoitteluun tiettyjä muutoksia, niin miten se vaikuttaa siihen ruokailuun sitten päivän sisällä ja viikon sisällä, että erilaisilla päivillä painotukset pitää olla vähän erilaisia, niin kyllä enemmän on ollut haaste siinä, että on saanut tarpeeksi energiaa ja silloin ollaan sitten ruvettu niin kuin hiilarimääriä nostamaan että ne on kuitenkin se polttoaine, millä kestävyysurheilua tehdään ja sitten mietitty sitä, että miten näitä niin kuin kilpailupäivän aterioita rytmitetään, että miten se kroppa toimii parhaiten, että miten saadaan vielä sitten hiilaria vähän ennen, missä muodossa halutaankaan hiilaria saada ennen starttia ja. Mutta kyllä se on iso osa, mutta en ole mitenkään semmoinen, että ei ole mitään semmoista, mitä ei saisi syödä. Että totta kai semmoinen, niin kun, no itselle tärkeintä on se, että aikatauluttaa päivän etukäteen ja tietää, milloin syö ja miten ne reenit osuu siihen päivään, niin silloin osaa syödä siinä sitten niin kun oikealla tavalla ennen sitä reeniä, että se onnistuu. Ja sitten totta kai harjoituksen jälkeen niin nappaa jotain pientä, mutta en ole mikään tämmöinen proteiinisheikkeri ihminen, jonka pitää koko ajan olla mustuttamassa patukkaa tai juo jotain pirtelöitä, niin se ei ole kyllä omassa lajissa oleellista. Kyllä. Oleellista ja et ihan silleen, kyllä mä tykkään hyvästä ruuasta ja kesällä laittaa rillin kuumaksi ja paistaa hyvän pihviä ja siihen uusia pottuja, niin kyllä se on. Tämä on kiva laji siitä, kun saa syöppää lajia. Kyllä, kyllä. Sulla sen verran palaa kaloreita siinä harjoittelun aikana, että just varmaan se, että jos sulla niin kuin jäisi tavallaan miinuskaloreille, niin sittenhän se homma alkaisi tökkimään sitten pidemmän päälle, että just jos et saa tarpeeksi ruokaa ja ravintoa. Se on just näin ja se on valitettua, miten yleisessä kuitenkin meidän lajissa on, että siellä mennään niin kuin liian pahoilla miinuskaloreilla, yritetään pudottaa painoa ja kyllä se on varsinkin nuorilla urheilijoilla, se on iso,
iso ongelma ja ehkä myös vähän niin kuin tiettyyn sukupuoleen kiinnittynyt nämä isommat ongelmat niin kuin meidän lain ympärillä, että se on kyllä valmentajille ja vanhemmille niin kyllä semmoinen asia, että mikä pitää niin kuin nuoren urheilijan kohdalla saada kuntoon, että se on, ruokailu on tosi iso osa sitä, että miten vaikka tulee vammoja, että jos ylipäätään ei ole, elimistöllä ei ole energiaa palautua harjoituksista ja tehdä niitä korjaavia toimenpiteitä ja kudoksia, mitä harjoittelua vaikuttaa, niin se on vaikea tie nähdä kehitystä. Mulla tuli tosta mieleen, että toi liippaa vähän niin kuin tavallaan myös semmoiseen niin kuin urheilijan ulkonäköpaineet teemaan kautta keskusteluun, että joku saattaa katsoa niin kuin ulkoota päin, että minkälaisessa kondiksessa joku urheilija on, ja niistä niin kuin oikeastaan lajista riippumatta, niin puhutaan aika paljon siinä niin kuin fanit puhuu, media puhuu, kaikkea tämmöistä, että sun kohdalla ei ole varmaan niin kuin ollut mitään semmoista isompaa juttua, mutta onko sulla ikinä niin kuin jotkut tämmöiset No ei ole kyllä, niin kuin en ole itse kokenut ulkonäköpaineita, että tiedän, että kestävyysjuoksussa niin ruumin rakenne muovautuu tietyn tyyppiseksi, kun ei sitä paljon niin kuin penkkipunnerusta tullut tehtyä, niin sitä aika lailla yläkropan lihakset surkastuu pois vuosien aikana, ja sitten kun harjoittelee paljon, niin sitä nimenomaan se kulutus on niin suurta, että ei sitä rasvaakaan pääse liialta kertymään, ja jos sitä kertyisi, niin silloin varmasti söisi ihan hirveästi liikaa tai ei harjoittelisi, että mutta kyllä niin kuin tiedän sen ja tunnistan sen, nämä niin kuin ulkonäköpaineet tietyissä lajeissa, niin varmasti sillä on vaikutusta, että toivottavasti siihen henkilöt ja yksilöt löytää sitten oman tiiminsä kanssa ratkaisuja, että miten noista pääsee yli, että pystyisi elämään sitä niin terveellistä urheilijaelämää. Kyllä, ja ehkä siinä on oma vastuunsa just niin kuin medialla ja tavallaan yleisellä kulttuurillakin, että miten ihmisistä puhutaan. Sulla ulkonäössä lähinnä silloin tällöin pistää silmään noi viikset, miten sulla on välillä, niin kuin, välillä mennään pelkillä ja välillä mennään ihan sileellä, niin se on semmoinen fiilisjuttu vaan, vai haeksi siitä jotakin semmoista asennetyyppistä voimaa? No ei, se on vähän semmoinen, 2018 heiti kavereiden kanssa sitä vitsiä, että jos 8.30 alittuu, niin sitten leikkaa viikset pois, ja se sitten tapahtui Berliinin EM-kisoissa, ja leikkasin viikset pois, ja mutta sitten mä jäin kuitenkin miettimään, että oli ihan kiva näköiset ja tuntuiset, että sitten ehti jo tottua, ja sitten siinä seuraavana talvena niin tuli sitten kasvatettua niitä takaisin, ja sen jälkeen sitten on ollut oikeastaan yhtäjaksoisesti 2019 vuodesta niin jonkinnäköiset viikset miehelle, ja nyt itse asiassa harmitti kyllä hemmetti soiko eilen, kun tuossa rupesin viiksiä trimmaamaan, ja en sitten kattanut, että milliasetuksella se terä oikein oli, niin lähti kyllä pienellä 2 millin sängellä nyt viikset aika lyhyeksi, että tästä on taas matkaa kasvattaa niitä hetken aikaa, että menee muutama viikko ennen kuin saa taas siistit viikset takaisin, mutta Mut se on kyllä helppoa hommaa verrattuna tuohon niin kuin muuhun kropan trimmaamiseen. No just näin, mutta siinä hetkessä, kun ensimmäisen veti trimmerillä, niin katsoi, että ei saamari, että nyt oli kyllä vähän väärät asetukset. Niin. Tunnistan tuon itsekin. Joo, näin. Miten sulla tyttöystävä suhtautuu? Onko niin kuin pro-viikset vai niin kuin mieluummin ilma? Kyllähän ihmettää, siis nimenomaan harmitteli sitä, että kun tuli niin lyhyet, että hänkin on niin kuin, siihen tottunut, että sen aikaa, kun ollaan seurusteltu, niin aina on ollut viikset päällä, niin kaikkeen tottuu, ja sitten aina siinä muutoksen hetkellä niin tuntuu, että se vanha on ollut parempi, että totta kai jos nyt tälleen pitäisi pidemmän aikaa, niin tottuu siihen, että ei ne viiksiä olekaan, mutta niin kyllä mä ne meinaan kasvattaa taas takaisin.
Tämä selvä. Onhan niissä semmoinen oma raju vibaansa, jolle itse ainakin nostan hattua. Mutta tuota... Kyllä mä haluaisin, että ne olisi vähän tuota, no niin tuuhemmat ja tummemmat, mutta niillä mennään mitä on. No ehkä se tulee sitten iän kanssa ja jos ei muuta, niin voihan niihin laittaa vaikka ripsin väriä, niin saa lisää tuuheutta ja tummennusta. Tätä viiksi dopingia. Aivan. Tota, palaten vähän tuohon ruokateemaan ja liukuen pikkuhiljaa sinne kohti tuota itää tuonne Tokioon, niin mites ruoka siellä Tokiossa, oliko hyvällä tasolla ja saitko tarvitsemasi kaurapuurot sieltä lautaselle? No meillä oli kyllä tosi hyvin järjestetty reissu. Me oltiin tosiaan lennettiin alkuun Tokion kautta Saaga-nimisen kaupunki, itse asiassa Fukuokaan lennettiin Etelä-Japaniin, siitä sitten puolitoista tuntia ajettiin Saaga-nimiseen kaupunkiin Etelä-Japanissa, ja siellä oli suomalainen olympiakomitean ravintoterapeutti mennyt jo hyvissä ajoin hotelliin järjestämään meille sitten niin kuin miellyttävää tai meitä niin kuin miellyttävät ruoka-aineet lounaalle ja päivällisille ja aamupalalle ja sitten oli Suomessa tuotu ja välipaloja oli niin puuroa ja erilaisia patukoita ja totta kai hedelmiä, mutta se oli niin kuin tosi hyvä se puolitoista viikkoa, mitä siinä oltiin siellä viimeistelyllä ennen kuin Tokioon mentiin, että oli tota noin, niin saanut urheilijat toivoa, että mitä halutaan syödä ja hyvin yksinkertaista ruokaa ja tota noin, niin kaikille riittävästi, niin. Sitten taas kun Tokioon päästiin, niin siellähän on sitten tämmöinen tosi iso ruokala, oli kahdessa kerroksessa varmaan jalkapallokentän kokoinen ruokala-alue, missä oli eri maisia niin kuin, tai eri kulttuureista niin kuin keittiöitä, oli tota noin ihan joka puolelta maailmaa ja tiettyjä sitten suosituimpia oli sitten niin kuin tuplasti siellä, että tota, ne joka erilaisista taustasta tulevat ihmiset saivat sitten sitä tuttua ruokaa siellä ja mutta oli se tota, sen tota, no, niin puolentoista viikon jälkeen, kun oli käytössä niin kahta tai kolmea vaihtoehtoa, oli kalaa tai kanaa tai lihaa, niin se, että tota, no, sai sitten enemmän vaihtoehtoja, niin olihan se mukava, mutta kyllä se siinäkin menee vähän sillä lailla, että kun löytää ne jotkut suosiket, niin tietää, mistä löytää ne, ja sitten ei tarvitse, niin kuin, tiedätkö sä, 10 minuuttia siellä kävellä ympäri tota, noin, ruokalaa etsiä ja vertailla, että tota, hyvin samaa yksinkertaista ruokaa se tulee kuitenkin syötyä, mutta vaihtoehtojen määrä kasvoi ja oli kyllä varmasti jokaiselle jotakin, mitä tota, teki mieli syy. Ja siinä ei varmaan niin kuin kannata mitään hirveä eksoottisia tota, riskejä lähteä ottamaan, sämpläilemään jotain semmoista, mitä ei ikinä ole kokeillut, niin tota, ennen kisasuoritusta, ettei me tule mitään ikäviä yllätyksiä. No just näin, että kyllä mulle niin itsellä niin tärkeintä on se, että aamu alkaa aina kaurapuurolla ja siihen kun on vatsa tottunut, niin tuntuu, että sitä saa niin päivän käyntiin ja sitä oli myös siellä tarjolla ja olisi totta kai tota, Suomen joukkueella oli paljon pussipuuroja ja muita niin kuin Suomessa tuotua, että oli sitten myös niitä tuttua elovehnää sitten saatavilla, jos halusi ottaa sitä ja että kyllä se tota noin, oli niin paljon kyllä vaihtoehtoja, että ei sitä niin kuin vaikeampi, ei tule niin kuin mieleen mitään, mitä siellä ei olisi ollut, että oli ihan kaikkea kyllä, että tota noin niin. Tuliko mitään paikallista? Oli kyllä, oli paljon paikallista, oli susia ja erilaisia nuudeleita, että susit oli kyllä pieni pettymys, että ne oli vähän, ei ollut mitään tota noin, niin fine dining sushia kyllä, että kyllä mä sanon, että Järvenpään sittarista saa paljon parempaa sushia kuin tuota noin, niin Tokion kisakylästä. Joo, no niin, siinä kaikille sitten tuota, tiedoksi niin matkailuvinkit, mutta tuota, miten sitten niin kun siellä kisakylässä, niin välipäivinä ja muuna niin kuin vapaa-aikana, että oliko sulla paljon semmoista luppoaikaa ja tuota, jos oli, niin mitä teit semmoisena hetkinä? Kyllähän meillä oli siis todella niin kuin rajattua se tekeminen, mitä saatiin tehdä. Että siellä viimeistelyleirillä niin ulos ei päästy vasta kuin kolmantena päivänä muuta kuin sitten yleisurheilukentälle. Yleisurheilukentällä saatiin juosta ja sitten olla hotellihuoneessa ja ruokalassa. Ja sitten kolmantena päivänä päästiin hotellin vieressä oli semmoinen 850 metrin niin kuin suora
semmoista pientä hiekkatie pätkää niin kuin pienen tämmöisen niin kuin vesialueen reunalla, niin sitä saatiin juosta niin kuin edestakaisin aamulla ja illalla, niin kuin, oliko se nyt 1,5 tunnin slotti joka päivä, niin siinä päästiin niin kuin päivän toisen harjoituksen tekemään, toinen sitten tehtiin yleisurheilukentällä, ja sitten kun päästiin Tokion kisakylään, niin siellä sehän oli niin kuin iso, todella iso alueessa koko kisakylä, että siinä kävi niin kuin, ei ihan reunoja myöden, mutta niin kuin sai semmoisen reilun 3 kilsan lenki heitettyä niin kuin, helposti niitä pääväyliä pitkin, että kymmeniä kerrostaloja ja erilaisia puistoalueita, mitä siinä oli rakennettu, että siellä se niin kuin ulkona liikkuminen oli vapaampaa ja pääsi tekemään harjoituksia siinä suoraan rakennuksen ulkopuolelta lähtemään, mutta toki siis, että kisakylän ulkopuolelle ei ollut mitään asiaa, mutta sitten pääsi kuitenkin vapaammin liikkumaan ulkoilmassa, mitä siellä viimeistelyleirillä, niin se oli kyllä kiva. Niin, toden totta. Tässähän on tämä pikku pandemia, mikä vaikutti kyllä, paitsi niin kuin, että siirsi kisoja vuodella, mutta ylipäätään kovasti koko rulianssin järjestämiseen ja ihmisten liikkumiseen siellä, niin miten se niin kuin näkyy, että olitteko te tiiviisti ihan vaan omassa porukassa, omassa kuplassa siellä ja tavallaan meni semmoinen tietynlainen olympiakokemus ehkä sitten vähän nyt kummalliseksi. No joo, siis näiden valitseman tilanteen takia niin näitä rajoituksia on siellä ja oli meillä hyvin, hyvin tiukasti, että ohjeena oli, että niin kuin pitäisi nimenomaan syödä ja liikkua pelkästään oman joukkueen jäsenten kanssa ja ylipäätään meidän Suomen joukkueen yhteisissä tiloissakin piti käyttää maskia ja vaikka kaikki oli 2 rokotetta saanut niin kyllähän se oli niin kuin hyvin tiukat ohjeistukset, että se, että miten tiukasti sitten ihmiset niitä noudatti, että totta kai siellä tietynlainen niin kuin urheilijat on ystäviä keskenään ja käy sitten reenaamassa porukalla, niin ei sitä nyt kukaan lähtenyt siellä tietenkään kieltämään, mutta suosituksena oli se, että pysyttäisiin oman lajin edustajien kesken, että mutta se oli sinänsä erilaiset kisat, mutta se, että vaikka olisi ollut normaalimpikin tilanne, niin en usko, että olisin varmaan olisin jäänyt paljiksi päiväksi enemmän oman kisan jälkeen, ei sitten käynyt katsomassa muita lajeja tai käydä katsomassa Tokion nähtävyyksiä, mutta ei muuten, niin ei olisi ennen kisaa ollut kuitenkaan, niin kuin en olisi tehnyt mitään eri tavalla, vaikka olisi saanutkin liikkua tai mennä katsomaan jotain koripalloa tai vastaavaa. Niin. Aivan. Mikä laji sua olisi niin kuin kiinnostanut siellä, jos olisit päässyt katsomaan, niin noin niin kuin penkkiurheilijan näkökulmasta? No totta kai se, että kun on NBA-tähtiä parketilla, niin kyllähän siellä on mielellään katsomassa, mutta sitten just näitä, niin kuin, missä suomalaisia oli hyvin menestymässä, niin uintia ja Potkosen nyrkkeilyotteluita ja muita, niin kyllähän niitä olisi mielellään katsomassa, mutta yleisurheilua ja koripalloa ja uintia, niin siinä ne varmasti olisi ollut. Kyllä. Miten teillä niin kuin tavallaan Suomen joukkueen kanssa, niin oliko teillä semmoinen tiivis olympiahenki siinä, tai olitteko paljon niin kuin tavallaan muiden lajien urheilijoiden kanssa tekemisissä? Et kerro vähän siitä niin kuin, olympiafiiliksestä tai hengestä niin kuin Suomen urheilijoiden kesken, tai olitteko tekemisissä ylipäätänsä kuinka paljon, että ainakin Kuiviston kanssa joku kuva hierontapöydältä on nähnyt, mutta kerro vähän joo, tarkemmin. Joo, siis kyllä meillä oli tosi niin kuin hyvä henki siinä joukkueessa ja kisakylässä oli tämmöinen Suomi lounge, missä oli sitten nimenomaan oli kaikki maailman välipaloja ja muuta tarjolla ja pari telkkaria, mistä päästiin sitten porukalla seuraamaan suomalaisten otteita ja lautapelejä ja muuta niin kuin aktiviteettia, mitä sitten halusi siinä sitten viettää aikaa, ja ihmisillä oli sinne mahdollisuus tulla viettämään aikaa tai sitten olla siinä omassa huoneessa, ja kyllähän siellä tuli paljon erilaisten urheilijoiden kanssa juteltua
niin urheilusta kuin ihan muustakin asiasta, että ei sitä tietenkään pelkästään halua urheilusta puhua, että sitä saa varmasti jokainen päänsä sisällä ressata niistä omista suorituksista ihan tarpeeksi, mutta totta kai myös hieno paikka oppia niin kuin eri lajeista keskustelemalla, ei kuitenkaan semmoista, että olisi, tai nimenomaan itse oli tärkeää se, että pysty puhumaan ihan jostain muustakin kuin urheilusta, että ei ole pelkästään semmoista märehtimistä sitten 24-7 se, että miten se tossu liikkuu. Tuliko siellä niin kuin jotain semmoisia tavallaan uusia tuttavuuksia, joiden kanssa synkkasi hyvin? No kyllä jo tuolla itse asiassa keväällä, kun käytiin koronarokotteita ottamassa, niin painia kaksikon Arvi ja Eliaksen kanssa satuin samaan aikaan rokotteita hakemaan, niin tuolla sitten päästiin jatkaa sitä tutustumista ja samaan aikaan tuli sitten tämä heidän dokkari Ylelle sitten julki, niin katsottiin sen siellä sitten kanssa, tai tuli katsottua, niin oli hieno päästä ymmärtämään sitä tarinaa, mikä oli toki jo heidän suustaan kuullut, mutta se, että hieno dokkari olivat Ylen porukka tehnyt heidän matkasta noihin kisoihin, niin heihin oli kyllä kiva päästä tutustumaan enemmän, että raaka perinteinen laji, niin tuommoista kyllä arvostaa isosti. Eli sen pitäisi löytyä ilmeisesti Yle Areenasta vai? Joo, se on Yle Areenassa, on Kuosmasesta ja Arvi Savolaisesta tehty tämmöinen matka Tokion dokkari, missä käydään eri vaiheita läpi, että hän oli alkuun samassa sarjassa, mutta sitten kun toinen Arvi sai olympiapaikan, niin Elias sitten päätti, että hän vaihtaa raskaaseen sarjaan ja sitten kairasi itselleen vielä raskasta sarjasta hirveällä alipainolla niin itselleen olympiapaikan ja tästä alkaa sitten varmaan uusi ura sitten raskaan sarjan painijana. Kyllä. Kuulostaa kyllä ehdottomasti näkemisen arvoiselta dokkarilta. Itselläkään vielä ole kerännyt sitä väijymään, mutta tästä semmoisella kipinällä, että sehän pitää nähdä. Kyllä. Raskaasta sarjasta tämmöisellä huojuvalla aasisillalla, niin yksi puheenaihe on ollut nämä Olympiakylän sängyt, jotka oli ilmeisesti jostakin pahvityyppisestä materiaalista, vähän tämmöistä kevyttä tekoa, mites niissä nyt sitten nukkuko? Kyllä niissä, kyllä mä oon sitä mieltä, että patja tekee sänky, eikä se sängyn runko, että tällä kertaa se oli tehty ympäristösyistä pahvista ja ihan jämerää tekoa se oli ja hyvä patja siinä ja kyllähän siinä nukkuu, että ei mitään ongelmaa sen kanssa. Kyllä. Sehän on tosiaan aika niin kuin massiivinen se olympiakisojen järjestely, kaiken infra ja rakennusta ja muiden suhteen, että ihan hyväkin homma, että siinä vähän mietitään myös sitä niin kuin kestävyysasiaa sen suhteen. Että. No on kyllä, että se, että ei ole mitään hajua, miten nämä olympialaisten budjetit oikein niin kuin lasketaan, että noi kaikki Kisakylän asuintalot, mitä ne suurin osa oli niin niissä tehtiin kisojen jälkeen asuntoja ja ne on sitten jo myyty eteenpäin tokiolaisille ja se, että totta kai noita niin kun, jos miettii, että kun kisat järjestetään, niin siinähän tulee niin kun monen kymmenen vuoden niin kun liikuntapaikka infra rakennettua kerralla, että se, että totta kai sinne tulee turhia katsomoita ja varmasti osa paikoista ei tule käyttöön, mutta toivottavasti mahdollisimman monipaikoista on semmoisia, mitkä sitten tulisi tokiolaisten käyttöön myös tulevaisuudessa, että miten sen haluaa laskea, että olisiko ne sitten samat, tai osa uimahalleista ja jalkapallokentistä ja muista rakennettu joka tapauksessa seuraavan parinkymmentä vuoden aikana, mutta niitä rakennettiin sitten kerralla näihin kisoihin, niin en osaa kyllä sanoa, miten noi lasketaan, mutta toivottavasti ne Kisakylän kaikki rakennukset menis hyvin kaupaksi ja liikuntapaikoille olisi sitten käyttöä myös jatkossa. Juuri näin, eli mahdollisimman vähän niin kuin semmoista turhaa ja tuhlailevaa rakentamista. No mennään sitten pikkuhiljaa sinne ihan kisasuorituksiin. Ensinnäkin, kerro noista, tässä on monta kysymystä myös renta seuraajilta niin liittyen tähän finaaliin, mutta
sinne selvittäen tien, niin taisi sopia sulle aika hyvin ne tavallaan juoksutempot tai tahdit, mitä siinä juostiin ensin, että hidastemponen juoksu oli ainakin tämä, millä finaaliin mentiin. No joo, se oli ei se missään nimessä hidas ollut, vaan historian kovimmat alkuerät aikojen perusteella, että ei ole koskaan tarjonnut alle 8:20 juosta, että on päässyt M- tai olympiafinaalissa finaaliin, olympiakisoissa finaaliin, niin, mutta se, että siinä ensimmäinen kilometri oli erittäin, erittäin hidas, että mä olin kolmannessa viimeisessä erässä, tiedettiin ne aikavertailuajat, mitä pääsi, tai millä finaaliin olisi päässyt, eli meillä oli kolme alkuerää, ja jokaisesta alkuerästä kolme pääsi suoraan finaaliin ja sitten kuusi sitten aikojen perusteella. Ties, että piti olla sitten kolmen joukossa, kun ensimmäinen kilsa oli niin hidas, 2:52 taisi olla kärjellä ja mulla joku 2:53, että niinku reilusti niinku 8:40 vauhtia melkeinpä, että siitä ei enää niille 8:15 ajoille kerkiä, että mitkä oli niitä aikavertailuaikoja, niin silloin tiesi, että pitää pystyä olemaan kolmen joukossa ja sitten totta kai vauhti lähti lopussa kiihtymään koko ajan ja viimeinen tonni tultiin sitten jo reilusti alle 2:40 vauhtia, eli reilusti alle 8 minuutin vauhtia niin tasaisella vauhilla, niin sitten pystyy viimeisellä kierroksella kuitenkin nitistämään siitä muutamia ukkoja ottamaan sen suoran jatkopaikan sitten, että aika oli kuitenkin 8:19, niin se on kuitenkin jo hyvää kyytiä, että ei ole koskaan tarvinnut noin kovaa juosta, että pääsisi finaaliin. No joo, ilman muuta, mutta siinä huomasikin hyvin tavallaan sen, että sulla lähti se kiri, mikä vahvuutena taitaa muutenkin olla, mutta että muilla tuntuu olevan enemmän piimää pohkeissa niin sanotusti siinä niin kuin ihan viimeisellä. No joo, siinä oli niin kovaa jo juostu ne pari viimeistä kierrosta, että se on vähän semmoinen, mikä ehkä vähän hämärtyy tai unohtuu sitten niin kuin selostajilta tai kotikatsojilta, että siinä kuitenkin on juostu niin ylikovaa niin kuin hetken aikaa verrattuna siihen, että miten vaikka niin kuin tasaisella vauhilla pääsee omaan ennätyksensä, vaikka niin kuin mulla on 8:16 ennätys, niin se on hyvin niin kuin tasaisella vauhilla jaolla juostu se, että jos mulla kahden tonnin väliaika oli melkein 10 sekuntia hitaampi kuin siinä mun ennätysjuoksussa, missä mä juoksin 8:16 ja nyt mä juoksin 8:19 sitten niin kuin sillä, että kahden tonnin kohdalla oltiin melkein 10 sekuntia perässä, niin tarkoittaa, että se loppu on tultu niin paljon kovempaa, niin se, että sehän totta kai se tuo hapot reisiin niin kuin aika nopeasti, ja sitten viimeisellä kierroksella ei ole sitten enää niin kuin vaihetta tehdä rytmin vaihtoa. Minkälaisella fiiliksillä siinä niin kuin karsintajuoksussa, niin tavallaan kun se alko se tilanne selkiytymään, että ensin mentiin hitaasti ja sitten kiristettiin kovasti loppua kohti, niin minkälaisia niin kuin ajatuksia kävit päässä siinä vaiheessa? No kyllä se mielessä oli se, että kun viimeinen kierros alkaa, niin täytyy olla niin kuin ulommalla radalla, kakkos- tai kolmosradalla, että tietää, että pääsee sitä niin ulkokautta sitä takasuoralla kiristämään ja ottamaan kärjen kiinni, että pyrki välttämään sitä sisäradan pussitusta, että ei ole sitten niin kuin omaa latua vapaana, kun ruvetaan juoksemaan tosissaan. Ja takasuolella sain sitten oman paikkani ja sitten tehtyä rytminvaihoksen ja otettua ukkoja kiinni. Että totta kai siinä kun lähtee se joku, paljonkohan mä olin perässä, joku 5-6-7 metriä perästä kärkeä, kun lähdettiin viimeiselle kierrokselle, niin kyllä se kuitenkin tarkoittaa sitä, että pitää yli sekunti kovempaa tulla se viimeinen kierros, jos meinaa saada noin ukot kiinni, niin hyvä, että vauhtireservi tuossa porukassa siihen riittää. Oliko sulla luottavainen olo vai oliko sille, että nyt on niin kuin tiukka paikka ja katsotaan miten käy?
No ei, kyllä mä tunsin juoksun tosi vahvaksi. Kauden parasta juoksua ja tiesin, että pystyn tästä kyllä niin kiristämään. Ja että varsinkin se viimeinen kierros, viimeinen 300, niin on tullut aina tosi hyvin. Ja odotti vaan sitä, että koska saa niin kuin, tai koska muut lähtee ja koska pitää itse lähteä, niin siihen luotin, että se 300 metriä riittää tälläkin kerralla. Ja se riitti oikein hyvin. No onko sulla yleisesti noissa kilpailussa niin kuin siinä juoksijan letkassa joku paikka, mikä niin kuin sopii sulle taktisesti, että mihin yrität itse niin kuin pelata? Toki kilpailussa varmasti asetelmat vaihtuu nopeasti, mutta puhuit siitä, niin kuin että sitä kirjaa vasten tietysti ulkoradalle, jotta on niin kuin latu auki, mutta miten sitä ennen? Miten koetat taktisesti juosta? Kyllä mä tykkään siitä, että mä alkukisan otan siellä porukan hännillä ja sanottaa esteet rauhassa ja päästä siihen niin kisaan mukaan. Että siinä niin kuin oikeastaan niin kuin kaksi paikkaa, missä mun mielestä olisi järkevä juosta. Joko juoksee heti kärjen perässä niin kuin toisena, että sitten sulla on niin kuin joku vaan niin kuin yksi kaveri edessä ja joku todennäköisesti sun oikealla puolella rinnalla. Tai sitten se juokset sen niin kuin pääporukan perässä, etkä jää siihen siellä niin kuin 5, 6, 7, missä sulla on niin kuin koko ajan jengiä edessä ja takana ja se vauhti. Sä niin kuin tuut monesti esteelle vähän huonosti ja sun edellä oleva kaveri sipsuttaa, niin säkin joudut sipsuttamaan. Ja sitten kun ukko on oikealla, sä et pysty oikein niin kuin ottamaan parempaa linjaa siihen esteelle. Mutta sitten kun lähtee siihen porukan hännille, niin siinä voi ottaa joka esteen vähän rauhallisemmin ja saa se oman tilan. Ja sitten kun huomaa, että kädessä rupeaa letka venymään, niin sitten tekee itsekin nousua niin kuin lähemmäs keulaa. Et jos juostaa hiljaa, niin sitä ollaan monesti aika isossa niin kuin ryhmässä siinä keskivaiheella, että sitten kun ruvetaan juoksemaan kovaa, niin siinä on sitten tilaa kyllä tulla niin 200 pitkin. Mm. Että se on yleensä ollut se tavoite, että jos juostaa hiljaa, niin on porukka hännillä ja sitten ruvetaan juoksemaan kovempaa, niin lähtee sitten siinä kohtaa nousemaan ja pitää kuitenkin se eron kärkeen semmoisena järkevänä, että pystyy siinä hyötymään muista. Nuo tosi mielenkiintoisia tommosia niin kuin taktisia näkökulmia, mitä välttämättä niin kuin ihan tavallinen penkkiurheilija ei niin kuin lähellekään hoksaa, että saattaa katsoa vaan, että voi ei, nyt se Topi on siellä koko joukon hännillä, että meniköhän tämä kisa nyt ihan penki alle tai jotain vastaavaa, niin, jotka ei niin kuin lajia ja taktisia hienouksia siinä tunne, tai sitten varmaan vaihtelee myös urheilijoita, että jollekin niin kuin vahvuudet sopii siihen, että lähtee mieluummin sinne keulille ja vetää kovaa. No se on just näin, että urheilijoilla on omat vahvuudet ja kun mulla on se, luotan siihen omaan loppuvetoon, niin ei mulla ole niin kuin tuommoisessa kisassa merkitystä, missä taistellaan sijoituksesta, niin ei ole väliä, että mikä se loppuaika on, että antaa muiden tehdä se vauhdin rakenne siihen juoksuun, mutta itse pitää itsensä niin kuin hereillä ja sitten kun ruvetaan juoksemaan tosissaan, niin sitten nousee sinne pelipaikoille. Et ihan niin kuin siinä alkuerässä, että kun vauhti rupesi kiihtymään, niin koko ajan tultiin lähemmäs kärkeä niin kuin sijoitusten niin kuin valossa, että totta kai se rupesi porukkaa tippumaan pois, että sitten oli pelipaikalla, kun rupesi tapahtumaan. Ja totta kai sitä sitten, kun vaikka jotain timanttiliikan osakilpailuja tai muita juostaa, niin se on sitten kuitenkin niin tasaisemmalla vauhdilla juostaan kovaa, niin se on niin kuin helpompi ottaa se paikka niin kuin sieltä porukan hänintä, kun tietää, että se juostaan kuitenkin kovaa ja ei tässä niin kuin tapahdu mitään niin kuin sen kummallisempia rytmivaihoksia, että kyse on vain siitä, kuka jaksaa niin tätä kovaa vauhtia pisimmälle ja tulemaan ensimmäisenä maaliin, että tuommoisessa, missä lähdetään hiljaa, niin kuin vaikka se finaalijuoksukin, niin eka tonni oli oikein hidas, niin se, että on sitten kuitenkin hereillä siitä, että ei jää semmoisten ihmisten taakse, jotka ei siinä niin pääjoukon mukana pysy niin. Että hereillä siinä täytyy olla, jos jää sinne jälkijoukkoihin, mutta en tykkää siitä tappelusta siinä porukan keskellä. Oliko se niin kuin yllättävää vai odotitko sitä, että se juoksun rakenne muodostuu tuommoiseksi? En ollut kyllä yllättynyt, että se oli niin kova sade siinä, kun verryteltiin, niin ei se nyt ainakaan
menohaluja lisännyt minun mieleen tai minun skenaarioissani ja sinänsä oli hyvin sen tyyppinen, mitä ajattelinkin, että 250 eka tonni ja siitä sitten ruvettiin sen jälkeen juoksemaankin oikein kovaa vauhtia, että mullakin oli viimeiset neljä kierrosta, eli yli puoli matkaa oli 8.05 niin kuin rytmillä niin kuin loppuaikaa tähtävällä vauhilla, jos olisi niin kuin sitä vauhtia mietty koko kisa niin se, että se oli kuitenkin niin puuduttava se ne viimeiset neljä kierrosta, niin kyllä siinä tuli, porukka meni pitkäksi jonoksi ja yksitellen sitä tiputtiin, että niin se oli, ei ollut mikään niin kuin isossa kuvassa ei mennyt mihinkään viimeisen kierroksen kirjin, että kun loppuaika oli kuitenkin reilusti alle 80, joka on hieno aika, tosi kova aika, niin kuin varsinkin kun ottaa huomioon se, että se eka tonni oli niin hidas, että ne joutui tekemään koko päivätyön kyllä siitä, että juosti 80 alle, että tuommoisessa juoksussa, missä se, millä niin kuin ekalla tonnilla vähän niin kuin pilataan sitä loppuaikaa, niin se on niin kuin, silloin ei kannata ihan täysin verrata pelkästään niin kuin lopputulosta siihen, että juoksi niin kuin nyt kovaa, kun ei tiedä sitä juoksun rakennetta, että niin se on ihan tärkeä muistaa. Mutta siis selkeästi niin kuin tommoinen myös taktinen laji, paitsi että ei ole pelkästään niin kuin siitä, että missä kunnossa on, vaan myöskin se, että miten osaa itse rakentaa sen oman suorituksen. No kyllä mä olen aina sitä mieltä, että paras mies voittaa joka tapauksessa, mutta se, että paras mies saattaa olla eri taktiikalla eri ihminen, että joku nimenomaan, vaikka jos me oltaisiin juostu pidempään hiljaa, niin mun sijoitus olisi varmasti ollut parempi kuin 8, mutta se, että ei silloin niin kuin loppuaika olisi ollut parempi kuin toi, että, mutta jos nimenomaan nyt kun juostin loppu niin kovaa, niin yksinkertaisesti ei mulla paukut riittänyt tuona päivänä juosta parempaan sijaan niin kyllä ne yllätysmomentti aina kasvaa, kun juostaa hiljempaa, mutta tolleen kun vedetään kuitenkin yli puoli kisaa, niin kun juostaan todella kovaa vauhtia, niin kyllä ne parhaimmat sieltä vaan aina erottuu. Kyllä, hyvä takanoista. No, kyllä. Sami on laittanut Rentalle tämmöisen kysymyksen, että miltä Topista tuntuu olla siinä lähtöviivalla finaalin aikana? Mitä ajatuksia sulla oli? Mietitkö jotain aikaa vai katselitko vain valoja, niin miten vastaisit Samille? Mitä päässä kävi? Kiitos Samille kysymyksestä. Kyllähän se on hieno, tai semmoinen paikka, mistä on pitkään unelmoinut, että noin pääsee niin kuin isolle stadionille juoksemaan. Ja muistan sen, kun 2018 Berliinissä oli EM-kisat ja siellä juoksin finaalissa, kun oli 80 000 ihmistä katsomossa, niin se on ihan... Sitten huutomekkala olisi totta kai toivonut tuonne Tokioonkin, että olihan toi niin kuin erilainen, mitä oli niin kuin unelmoinut, mutta se, että niin hieno tilanne tietää, että uran tärkeä startti tähän mennessä, niin totta kai se on hieno tilanne ja niin pääsi siellä juoksemaan, että totta kai siinä käy läpi sitä, että miltä jalat tuntuu ja miten tähän lähtee tähän kisaan juoksemaan, että löytää se oman paikkansa, mutta ei siinä niinku lähtöviivalla voi kyllä koskaan niinku jännitä, että saattaa jännittää snadisti ennen kisaa, ennen kuin rupeaa niinku verryttelemään, mutta sitten kun rupeaa verryttelemään, niin se on niinku sitä tuttua hommaa, mitä on tehnyt aina ennenkin, tietää missä vaiheessa verryttelyä tekee mitäkin ja sitten kun menee stadionin uumeniin ja normaali olosuhteessa kuulee sen stadion, niin kuin yleisön huudon ja yleisön meren, niin totta kai sen tulee perhosia vatsaan, mutta sitten kun pääsee taas juoksemaan siihen stadionille, niin se on se tuttu paikka, mitä varten on harjoiteltu, niin se on aika semmoinen levollinen tilanne kuitenkin. Onko sulla, saatko sä yleisöstä ja siitä kannustuksesta lisäboostia vai joillekin se saattaa olla vaikka niin kuin itse en kovin hyvä kilpailija koskaan missään lajissa ollut, että jännittää, mutta ilmeisesti sulla niin kuin yleisö antaa enemmänkin boostia sitten siihen suoritukseen. No kyllä yleisö antaa paljon boostia, että varsinkin kun Suomessa kesällä nyt on juossut useita kisoja, niin on se hienoa, miten niillä viimeisellä kierroksella on kannustusta, ihmiset nousee seisomaan ja kyllähän siinä tulee erilainen fiilis antaa kaikkensa.
kaikkensa, että niin tietää, että tällä asialla on niin kuin muillekin merkitystä, että on tullut meitä varten tai niin kuin meitä varten tänne kannustamaan ja katsomaan, niin haluaa myös antaa parastaan, että onhan siinä niin kuin oma fiiliksensä, kun tietää, että varsinkin näillä niin kuin arvokisoissa, kun siellä on tyypillisesti se 60-80 000 ihmistä katsomassa, niin on se iso määrä ihmisiä pitämässä mökää. Se on huikea meteli kyllä, että ehkä sulle jää nyt sitten tavallaan vielä tulevaisuuteen, että päästä kokemaan niin kuin sama uudestaan, mutta yleisön kerran, niin jotain vielä mitä odottaa. No totta kai, Berliini oli hieno kokemus, mutta kyllä noita haluaa lisää jatkossa. No sitten on toinen rentaseuraajilta tullut kysymys. Kalle kysyy, että olitko itse tyytyväinen tulokseen, ja toinen kysymys tähän liittyy, että miten sulla meni niin kuin tavoitteisiin nähden? Se voi peilata niin kuin no joo, molempia. Mä olin asettanut itselle tavoitteet, että sieltä 8-12, 8-10 pitää olla niin kuin perusjuoksulla realismia, että paljon niin kuin juoksun rakenne vaikuttaa siihen, että jos oltaisiin juostu niin kuin isolla porukalla tosi kovaa heti alusta asti, niin se, että olisinko juossut 8-16, 8-15 ja olisin ollut 10-12, niin voi olla. Nyt kun juosti alku vähän hiljempaa, niin pääsin varmasti niin kuin käyttämään niitä omia vahvuuksia siinä lopussa ja saamaan pari sijaa, mutta tiesin, että niin kuin kuitenkin se ei kaikki jaksa sitä finaalijuoksua enää juosta niin hyvin kuin sitä alkuerajuoksua, niitä yksittäisiä startteja, niin tiesin, että tuohon niin kuin noille huudeille pitää pystyä oman kunnan mukaan juoksemaan, että tuonne justiinsa sinne 8-15-8-20 väliin niin kuin ihan sama, mikä vauhdiako on, niin sinne pitää niin kuin pystyä juoksemaan. Ja nyt se 8-17 riitti sitten kahdeksanteen sijaan, ja se oli niin kuin hyvä lopputulos, mutta se, että mikä tunne siinä kisassa oli ja miten väsynyttä se aitominen oli, niin siihen en ole tyytyväinen, ja sen takia se vähän ehkä näkyi siinä. Olisi ehkä voinut hengittää pari hönkäystä ennen haastattelua, mutta se niin kuin ehkä paistoi vähän liikaa läpi siinä haastattelussa, että olisin niin kuin halunnut ja halusinkin enemmän, mutta se, että ja tiesin, että jos olisi ollut parempi tunne jaloissa, niin olisin pystynyt lopussa taistelemaan niin kuin sijoista 5-6 siinä kisassa, mutta ei se tietenkään mullakaan varmasti ollut helppoa, mutta se, että mikä tunteen se niin kuin oma fyysinen vire jätti siltä päivältä, niin se ei ollut semmoinen, mitä olisin toivonut olympiafinaalista, niin siihen en ole tyytyväinen, mutta 8 sijaa oli kuitenkin sitä, mitä oli niin kuin tavoitellut, niin se jää sitä niin kuin sen skaalan niin kuin ylälaidassa, mihin niin kuin ajattelin, että pitää hyvänä päivänä pystyä, niin sen saavutin. Kyllä. Täytyy tietenkin onnitella siitä, että hienot kisat niin kuin kaikki nensa. Suomalainen media on aika paljon nostanut semmoisia asioita, että olit paras eurooppalainen 3 000 esteillä, ja sitten se myöskin sitä, että suomalaisessa kestävyysjuoksussa on pystytty parempaa olympialaisissa viimeksi 80 Moskovassa. Niin, tämä sun suoritus ja ylipäätänsä, niin toivoisitko, että suomalaiset innostuisi enemmän ja tulisi uusia kykyjä ja harrastajia tämmöisiin kestävyyslajeihin? No ehdottomasti, että se on niin se on se, mistä meidän laji elää, että tulee niitä uusia harrastajia, ja itse omalla esimerkillä haluaisin rohkaista niin kuin ylipäätään, kun puhutaan kestävyysurheilusta, niin eri lajien edustaja, on sitten suunnistaja, hiihtäjä, pyöräilijä, niin pystyisi tekemään niin kuin molempia tai useampaa lajia siinä niin kuin nuoruusajan harjoittelussa, että itse kun sinänsä pohjat on rakentanut suunnistamalla ja nyt vasta sitten niin kuin parikymppisenä vaihtanut yleisurheilu ja estejuoksuun, niin se niin kuin nimenomaan, että se haluaa rohkaista sitä, että ei tarvitse olla vielä 15-vuotiaana niin kuin Euroopan tai maailman huipulla siinä yhdessä lajissa, että siellä niin kuin, kun harjoittelee monipuolisesti, niin sieltä voi löytyä uusia lajeja, missä voi pystyä
kehittymään ja menestymään vielä tota teinivuosten jälkeenkin. Ja kyllähän sitä niinku, sinänsä se on hauska, kun ei mulla niinku ole semmoista yleisurheilun niinku seurataustaa ollenkaan, mutta nyt kun tässä on tota no, niinku tällä pari vuotta asunut Jyväskylässä ja tuolla kun käy hallilla harjoittelemassa, niin ihan liian vähän sitä näkee semmoista niinku kestävyysharjoittelua niinku ihan ylipäätään yleisurheiluseurojen sisällä, että se on, tuntuu, että siellä niinku enemmän jonotetaan pituuspaikalle tai heittämään palloa seinään kuin se, että oltaisiin niinku oikeasti ottamassa niinku perinteisesti hikeä pintaa juoksemalla tai se, että siellä niinku olisi jotain viestikisoja tai vastaavaa, mitä niinku itse tehnyt nuorena, niinku että tota noin, niin toivoisi, että sieltä niinku monet seurat tekisivät tämmöisiä niinku kestävyysjuoksuryhmiä. Totta kai siihen kuuluu paljon muutakin kuin sitä, että käydään tiiäksä, puoli tuntia hölkkäämässä ja sitten mennään kotiin, mutta se, että olisi nähtäisi se myös niin kuin, tota noin, niin yleisurheilun sisällä niin kuin hyvänä lajivalintana ja semmoisena valintana, mitä niin kuin seuratkin pystyisi ajamaan, että tuntuu, että se on nyt enemmän vähän lähtee liikaa niin kuin aktiivisista vanhemmista, että vanhemmat on itse kestävyysurheiluihmisiä ja sitten vapaa-ajalla tehdään sitä niin kuin ulkona vaeltamista tai käydään tekemässä saunalenkkiä tai muuta ja sitten se yleisurheilukoulu on sitten semmoista niin kuin yleistä liikunnallisuutta, kehonhallintaa ja koordinaatiota, mitkä on tosi tärkeitä taitoja, mutta se, että se ei yksinään tee susta vielä niin kuin hyvää kestävyysjuoksijaa, että niin kuin myös toivois sitä, että seurat ottaisi siinä isompaa roolia, että jos vanhemmilla ei ole omaa aktiivisuutta niin, ja lapsella vaikka olisi, niin hän saa sitten löytäisi kuitenkin seurasta tavan niin kuin harrastaa lajia. Kyllä, seuroille tuota palloa tästä näin tarjotaan. Tuota, Rentahan on itse asiassa, pitää tietenkin mainita tässä yhteydessä, niin Rentan juoksukoulua, niin siinä mielessä niin kuin varsinkin ihan normaaliliikkujalle kautta ruohonjuuritasolle niin tarjonnut sitten tuota vähän tuota ammattilaisten oppeja, jota kuka tahansa voi käydä siellä kurkistelemassa. Mulle tuli tuosta mieleen, mitä sä sanoit, niin tämä Suomessa tuntuu ainakin omasta näkövinkkelistä, että kestävyysurheilu kuitenkin siinä muodossa, että ihmiset on innostunut vaikka ultrajuoksusta, polkujuoksusta, on kaikenlaista triatlonia ja muuta tämmöistä, niin voisiko se kääntyä myöskin niin kuin sitten tuota, jossain vaiheessa, että ihan sileen matkat tai sitten estejuoksu voisi saada sieltä vähän syöttöä? No toivottavasti, että toki tämmöisen vitsin aikoinaan kuuluu, että mitä pilvin matka, niin se tyhmempi jätkä, niin se, että, se, että käy 100 kilsaa juoksemassa, niin se vaatii vähän erilaista lahjakkuutta ja omistautumista kuin se, että pystyy tuottamaan tehoa 8 minuuttia tai 13 minuuttia vitosella tai 3,5 minuuttia tonnin vitosella, niin ne on niin erityyppisiä toki fysiologisia puristuksia, että sieltä niin kuin tota noin semmoisesta rasva-aineen vai jumputuksesta, niin sieltä on vaikea enää saada sitä irtiottoa niin kuin lyhyemmille matkoille, mutta nimenomaan, että se pitäisi myös pitää tai mukana tätä tämmöistä niin kuin sitä matalatehosta kestävyysharjoittelua, että varmasti sitä pystytään paljon oppimaan ja tekemään myös lajien välistä yhteistyötä. Kyllä vain. Mutta tällaisille ihmisillekin niin kannattaisi varmaan, niin kuin, tai miten sanoit itse omasta tuota kokemuksesta ja näkövinkkelistä, että kannattaisiko sitten käydä tekemässä myös näitä vähän lyhyempää matkaa, että kuinka paljon sitä kannattaa niin kuin varioida sitä harjoittelua vaikka, jos ajatellaan. No kyllä silloin iso asia, että se, että jos tavoittelee vaikka maratonia tai puolimaratonia, niin ei ne, joka lenkki ei ole puolta maratonia tai maratonia tietenkään, ja täytyy tehdä erilaisilla vauhtiskaaloilla harjoittelua, täytyy tehdä eri mittaisia vetoja, täytyy olla pidempiä kiihtyviä, pidempiä rauhallisia, ihan palauttavia, siihen liittyy kuntopiiriharjoittelua, voimaharjoittelua, mutta se, että nimenomaan että se skaala täytyy säilyä ja just näitä tota noin, niin,
rentajuoksukoulun avulla siitä saa vinkkejä erilaiseen harjoitteluun, niin kannattaa ne käydä tsekkaamassa, mutta juoksu on jo loppupeleissä yksinkertaista puuhaa, ja sen takia onkin vitsin siitä, että mitä pidemmin matka, sitä tyhmempi jätkä, niin se, että maratonharjoittelu tai puolimaratonin harjoittelu on huomattavasti yksinkertaisempaa kuin se, että pitäisi pystyä vaikka 800 metriä tai 1500 metriä juoksemaan mahdollisimman kovaa. Kyllä. Että se niin kuin kikkailu erilaisilla kovilla niin kuin tehoratahärjoituksilla on huomattavasti vaikeampaa kuin se, että harjoittelee ehkä enemmän ja matalatehoisemmin ja tekee niin kuin kontrolloidumpia harjoituksia sinne niin kuin maratonille ja puolimaratonille, niin se on, tarkoitan, että se on, sinne pystyy kovalla työllä pääsemään, mutta se, että just tuommoinen hyvin spesifi rataharjoittelu, niin siellä on kyllä niin kuin isot riskit, jos ei tiedä, mitä tee, ei osaa niin kuin rytmittää niitä harjoitteluita, niin se ei välttämättä tuota yhtään tulosta, mutta se, että kuitenkin tietty tämmöinen niin kuin määrälaki on maratonilla, että jos sä juokset vaan 40 kilsaa viikossa, niin tuskin sä sitä maratonia kovin pitkälle tuut pääsemään hyvällä vauhilla, mutta se, että tiedän kovia 800 metrin juoksijoita, jotka juoksee 50-60 kilsaa viikossa ja pystyvät juoksemaan niin kuin yhteen 4-5 800 metriä, niin ne on niin erityyppisiä lajeja kyllä, mutta nimenomaan, että se on ehkä helpompaa ja yksinkertaisempaa puuhaa harjoitella niin kuin pidemmille matkoille kuin se, että kikkailla noilla kovilla rataharjoituksilla ja niistä palautumisella. Mulle tulee mieleen, en tiedä onko tämä yhtään järkevä kysymys edes, mutta niin kuin, kumpi on niin kuin haastavampaa, se, että tämmöinen oikein niin kuin pitkiin matkoihin niin erikoistunut tyyppi lähtee kokeilemaan siipiään sitten näillä 800 tonni 500 tai sitten sen niiden laji matkojen juoksia niin juosta sitten pidempi vaikka puolimaratoni maratoni, niin kummalle se on niin kuin vaikeampi paikka? No mä sanoin, että se on vaikeampi paikka, molemmin päin se on totta kai vaikeampi paikka, mutta se, että jos tämä niin kuin pidempien matkojen kaveri, joka on selvästi varmasti harjoitellut niin kuin enemmän, mutta matalatehoisemmin, niin kyllähän noista niin kuin matkoista suoriutuu, mutta se, että semmoista niin kuin vauhtireserviä ei varmastikaan löydy, mutta se, että ja todennäköisesti sitä ei myöskään tule löytymään vuosien aikana, jos puhutaan varsinkin kokeneemmasta henkilöstä, niin se on niin kuin vaikeampi saada enää sitä vaikka silleen 400 metrin ennätystä niin kuin parannettua ihan julmetusti, kun sitten taas se, että tämmöinen niin kuin kaveri, joka on vaikka panostanut 800 metriä 1500 vaikka esteisiin, niin ikävuosien myötä, kun sitä kestävyysharjoittelua saa, niin on myös mahdollisuus pärjätä niillä pidemmillä matkoilla ja silloin se, niin kuin, se kehittyminen on niin kuin huomattavasti ei koskaan helppoa, mutta mahdollisempaa niin kuin niiden ikävuosien avulla, kun saa tehtyä niin kuin enemmän määräpainotteista kestävyysharjoittelua, kuin sitten taas se, että vanhempi kaveri rupeaa yrittämään josta 400 metriä täysiä niin se kehitys ei välttämättä ole niin yksinkertaista ja helppoa. Kyllä. Käy jotenkin tavallaan järkeä, että moni kestävyysurheilija niin pärjää kuitenkin vähän varttuneemmallakin ja iällä oikein hyvin ja pystyy harrastaa sitä Kyllä, ja se on siihen erittäin hyvä harrastus ja kuntoilumuoto, että just se, että se on hieno nähdä, miten paljon löytyy semmoisia innokkaita nelikymppisiä, viisikymppisiä, kuusikymppisiä, jotka just tavoittelee just sitä vaikka, että 3 tunnin maraton aikaa tai 3,5 tunnin maraton aikaa, niin ne on kovia suorituksia ja sitä nimenomaan pystyy myös niin kuin vanhoilla päivillä tekemään. No siirrytään pikkuhiljaa Tokiosta tulevaisuuteen, mutta yksi kysymys vielä, niin oliko kisoissa joku urheilija, joka erityisesti teki suhun vaikutuksen? Saa sanoa toki useammankin nimen, mutta
No kyllä mulle Matti Mattson teki, hänet on tuntenut kuutisen vuotta tässä niin oppinut tuntemaan kaveria ja nähnyt sen matkan, mitä kaikkea siinä on koettu niin edellisen M-bronssin jälkeen, kun hän voitti se vajaa parikymppisenä arvokisamitalin, niin miten kaikkea sen jälkeen on tapahtunut ja ollut varmasti niin kuin vaatinut niin kuin uskoa siihen omaan tekemiseen. Sekin on ollut kortilla tässä vuosien aikana, niin pääs tuolle tasolle takaisin kaikkien niin kuin terveysmurheiden ja muidenkin jälkeen, niin kyllä se on niin kuin niin hieno tarina, mitä niin kuin arvostaa ihan niin kuin äärettömän paljon, että pystyi tuolta kairaamaan mitallia ja parantamaan noin hirveästi niin kuin omaa Suomen ennätystään. Niin. Kyllä se oli, mies oli oikeassa paikassa elämänsä kunnossa. Täysin samaa mieltä. No, minkälainen mieliala nyt, kun Tokio on takana, seuraavat haasteet siintää edessä, niin minkälainen mieliala sulla on nyt, että purkautuko se lataus niin kuin tuohon vai onko sä energisoitunut tulevaisuutta kohti vai jotakin siltä väliltä? Minkälaiset fiilikset sulla on nyt kattoen niin kuin eteenpäin? No kyllä tässä vielä kautta on vielä vähän jäljellä, mutta totta kai tälleen ihan suoraan kisareissun jälkeen niin haluaa ottaa vähän etäisyyttä rataharjoitteluun, että totta kai tulee lenkillä käytyä, mutta se, että haluaa niin kuin palautua myös henkisesti tuosta reissusta, että siihen on niin paljon latautunut viimeisen 5 vuoden aikana, että ne pääkisat on nyt ohi, niin ei ole niin kuin turhaa tarvinnut ruveta iskettämään, että elokuun lopulla tulee vielä muutama kisa juostua, mutta muuten pääsee nyt vähän tekemään, käydä vähän mökillä ja golfaamassa ja viettää aikaa tyttöystävän kanssa, niin sekin on tärkeää pääkopalle ja sitten saa vielä muutaman startin tuohon syksyyn. Mutta totta kai se, että minkä tunteen se kisa jätti, niin paljon haluaa siitä, että ja uskoa siihen omaan tekemiseen, että ollaan tehty oikeita asioita, niin haluaa myös noissa kisoissa pärjätä paremmin ja nälkää niihin tuleville arvokisoille. Ensi vuonnakin on jo kahdet kisat tulossa, on MM-kisat ja EM-kisat, että tuon saman porukan kanssa taistellaan MM-meissä Eugeneissa Amerikassa heinäkuussa ja sitten elokuussa EM-t sitten Münchenissä, niin. Hieno vuosi kyllä edessä. Ehdottomasti. No, puhuitko juurikin, olit maininnut jossain haastattelussa niin Pariisin timanttiliigan, onko ne niinku seuraavat tavallaan semmoiset tärkeät kisat sulle sitten? Joo, se on seuraava tärkeä kisa, että sitä ennen käyn Lahdessa juoksemassa sileen kolmosen, mutta sille ei ole niin iso painoarvo, että se on yksi kovareinen muiden joukossa ja haluan sinne käydä kuitenkin juoksemassa vielä viimeinen Motonet GP-startti, pääsee vielä sinne tulee, tiedän, että tulee rentan ihmisiä myös paikalle katsomaan, niin kiva päästä juoksemaan heidän edessä, mutta Kyllä. Ei ole semmoista samanlaista latausta siihen kuin vaikka sinne Pariisiin, että siinä haluaisi vielä päästä juoksemaan niin ennätykset uusiin lukemiin. No niin, pidetään ehdottomasti peukkuja sille. Tuli vielä kysymys mieleen, että ei siis nähdä sua Jukolassa tänä vuonna. Mites noi suunnistushommat, riittääkö niille yhtään aikaa vai meneekö se sitten ihan huumoripohjalta iltarasteja tyyliin? No, niin kyllä viime vuonna harmitti, kun en päässyt suunnistamaan syksyllä. Tuli vähän akillesinen vaiva, että se on yleensä semmoinen, missä haluaisi käydä juoksemassa yleisurheilukauden jälkeen. Tiedän, että tuolla lokakuun lopulla on halikkoviestiä ja on muita kisoja tulossa, mutta toivottavasti jonkun startin pääsisi nyt syksyllä vielä juoksemaan. Et se on semmoinen rakas elämäntapa, mitä on pienestä pojasta asti tehnyt, niin totta kai se tulee säilymään ja seuraan kyllä Jukolan telkkarista, vaikka siellä en, sittenhän sä kysyit, mutta siellä en tänä vuonna juokse, mutta niin
kyllä se että sitä niin kuin harkitsin tuossa alkukesässä, että jos mulla olisi tässä kohtaa jo semmoinen esteennätys, mihin mä olisin niin kuin tyytyväinen, niin sitten haluaisin juosta Jukolassa, mutta nyt kun mä tiedän, että toi 8.17, mitä tuossa finaalissa juoksin, niin se ei ole mun kauden parasta, tai siis että se ei saa jäädä kauden parhaaksi tulokseksi, niin haluan sen Pariisin timanttiliigan vielä käydä juoksemassa, niin siihen valmistautumiseen se Jukola ei vaan toimi, niin tämän takia sitten päätettiin näin. No, ennätyksestä puheen ollen, niin 3 tonnin esteiden Suomen ennätys on Jukka Keskisalon nimissä oleva 80.67, niin miten katsot sitä lukemaa? Onko se sulle enemmän semmoinen unelma vai onko se jo tavoite? Miten? Kyllä se on tavoite. Kyllä se on semmoinen tavoite. Nuorena poikana silloin kun aloitti juoksemaan ja niin tai varsinkin yleisurheilu, niin kyllä se piti niin kuin, pidin sitä niin kuin tosi kovana unelmana, että jos noille ajoille joskus niin kuin pääsisi. Ja nyt tiedän, että se on ihan mulla realismia, jos pysyy terveenä varsinkin, niin se, että se on tulossa sieltä kyllä, että kun pääsee hyvään kuntoon ja oikeaan starttiin ja niitä startteja vielä muutamia, missä sitä pääsee oikeasti yrittämään, niin kyllä mä sitä lähden, että sitten kun ura loppuu, niin esteiden Suomen, jos on meikäläisen nimissä. Kyllä, meikäläinen uskoo siihen aivan täysin. No siihen liittyen on tullut myös yleisökysymys, joka liittyy näihin ennätyksiin, mutta vähän laajemminkin sitten juoksulajeihin. En tiedä, onko tämä jopa jossain määrin kuuma peruna, mutta en usko, että sun kohdalla. Mikko kysyy, että moni tämmöinen kestävyyslajien ennätys, Suomen ennätys on jo vuosikymmeniä vanha ja huolimatta siitä, että välineet, valmennus ja jopa juoksualustat on näiden vuosien välillä kehittynyt, niin mitä sä vastasit Mikolle, joka miettii, että mistä tämä voi johtua, että noi on 70-80-luvulta monet ennätykset peräsi? No siellä on. Siihen aikaan kestävyysjuoksu oli maastohiidon ohella Suomen ihan niin kuin tärkeimpiä lajeja, missä se massa oli aivan järkyttävän iso, mistä sitten näitä huippuyksilöitä löytyi pärjäämään arvokisoissa. Ja se, että siihen aikaan oli vielä tietyt toimintatavat, miten käytettiin lääketiedettä mukana harjoittelussa, niin tietyt tavat ei ollut vielä silloin kiellettyjä, mitkä sitten vasta kiellettiin vaikka 80-luvulla, niin saa olla aika naivi, jos ajattelee, että siellä ei ole kukaan mitään käyttänyt koskaan, niin, mutta ei se tietenkään yksinäistä selitä, vaan nimenomaan se, että niin siellä on ollut niin iso massa taustalla, jotka on harjoitellut kovaa ja löytynyt niitä huippuyksilöitä, jotka on sitten löytänyt tiensä maailman huipulle tässä lajissa. Että harmi homma, että sen jälkeen ei ole tullut tämmöisiä yksilöitä. Että, itse toivon, että pystyn tuosta muutama ennätyksen nappaamaan pois niiltä vuosikymmeniltä, että siitä lähdetään. Niin, nykyään se on lajien kirjo on paljon suurempi kuin ennen ja ihmisiä, ehkä niitä lahjakkuuksia, jotka vois pärjätä, niin ohjautuu sitten joihinkin muihin lajeihin kenties, kun niitä mahdollisuuksia on eri tavalla kuin silloin 70-luvulla kenties. Ja toki niin kuin aina se, että kun on menestyneitä urheilijoita, niin se ruokkii sitten sitä, että halutaan kilpailla siinä, niin siinä mielessä justiin tuohon aikaisempaan viitaten, että sinäkin voit olla semmoinen urheilija, joka sitten vanavedessään nostaa sinne jotain tulevaisuuden tähtiä. No kyllä mä toivon, että esimerkiksi vaikka Hautolan Vilho, yksi tiim rentan nuorista urheilijoista ja Helanderin Emil nuori kaveri, niin saavat tästä itselleen uskoa, että suomalainenkin miesjuoksija voi nousta Euroopan ja maailman huipulle, niin se, että mä itse pääsin seuraamaan Keskisalon Jukkaa nuorena hänen arvokisojaan, niin totta kai se loi uskoa siitä, että tuo on, niin kuin, on myös valkoiselle suomalaiselle mahdollista, eikä pelkästään niin kuin
amerikkalaisille tai afrikkalaisille, että niin toivon siitä, että se ihmiset ei niin kuin, tai näkee sen niin kuin realistisempana mahdollisuutena menestyä tämän jälkeen. Hmm. Sä oot aikaisemmin sanonut, että kun näitä ennätysaikoja hiotaan ja sitä kuntoa rakennetaan pitkän harjoituskauden aikana, niin että se on varsin yksinäistä puuhaa silloin tällöin se treenaaminen. Ja mutta nyt hyvän tuloksen jälkeen, niin sulle on riittänyt suitsuttajia Twitterissä ja somessa ja näissä kanavissa, niin toki oot jo kokenut urheilija, mutta oot myöskin ihan normaali ihminen, ehkä kaiken muun paitsi sen juoksukyvyn osalta, niin miltä se tuntuu tämmöinen niinku huomio ja suitsutus? Pysyykö jalat maassa? Onko joku muuttunut nyt näiden kisojen jälkeen? Tietynlainen virstanpylväs on saavutettu. No ihan sama mies on aamulla keittämässä aamupuuroa ja tiskaamassa omat kattilansa, että ei ole kyllä mikään muuttunut sen suhteen, että mitä itse ajattelen itsestäni tai muista, että hieno, tiedän, että tuo kuuluu urheiluun, että se kiinnostaa ja sitten kun menestyy ja pystyy hyvin suoreutumaan, niin se ihmisiä kiinnostaa ja se on hieno osa tätä lajia ja sitä niitä ihmisiä vartenhan tässä tehdään, että ne niitä pääsylippuja maksaa meidän kisoihin, mistä meidän osa elannosta tulee ja se, että on näin hienoja yhteistyökumppaneita niin kuin Renta mukana, niin mahdollistaa sen, että pystyy tekemään tätä ammatikseen, niin totta kai se toivoo, että pystyy myös säilyttämään sen paikkansa niin kuin yhteistyökumppaneiden joukossa, että pystyy tavoittelemaan niitä omia unelmia, että mutta media kuuluu tähän lajiin, mutta se, että ei se saa miestä muuttaa. Tuoko ihmisten odotukset niin kuin paineita sulle vai tuleeko ne paineet ennemminkin niin kuin sisältäpäin? No sehän on niin kuin, mediahan luo sen niin kuin odotusarvon tietyille suorituksille. Että esimerkiksi tuossa vähän on samanlainen kaava, että Berliinissä voitin 2018 EM-kisossa voitin oman karsintani alkuerissä. Ja mä olin tosiaan 2017 oli ensimmäinen vuosi, kun mä olin niin kuin yleisurheilijana. Treenasin sitä varten. Ja toisena kesänä on sitten pääsen EM-finaaliin sillä lailla, että voitin oman karsintani. Ja olin siinä sitten finaalissa, olin kahdeksas. Olin siihen niin kuin erittäin tyytyväinen ja onnistunut suoritus. Mutta silti se oli vähän niin kuin pettymys sen alkuerän jälkeen. Että sehän loi joidenkin ihmisten silmissä niin kuin odotusarvoa sille finaalisuoritukselle. Ja vähän sama nytkin, että kun pystyy ottamaan suoran jatkopaikan toisena alkuerässä, niin Iltalehti kirjoitti, että Topi Raitanen tippui mitali vauhdista finaalissa. Niin se ei ollut minun luoma tavoite eikä odotus, vaan nimenomaan median luoma odotusarvo siitä sen alkuerasuorituksen jälkeen, että ei se ole niin kuin realistista kenenkään mielestä, että Raitanen ottaisi 2021 olympiamitalin, niin se silloin ei tiedä urheilusta mitä jos sanoo, että se olisi niin kuin realistista, niin silloin se on vähän niin kuin turha myöskään niin kuin luoda odotusarvoa siitä, että se niin kuin, tai tuommoisen otsikoinnin avulla niin kuin sen, siitä niin kuin näkee, että se odotusarvo oli selvästi vähän eri kuin kahdeksassia, vaikka se nimenomaan niin kuin itsellä oli omat tavoitteet, hyvin realistiset tavoitteet, niin ne on niin vähän niin kuin kaksi eri asiaa, että totta kai sitä odotusarvoa pystyy itse muuttamaan niin kuin omilla lausunnoilla, jos rupeaisi pakuttelemaan henkseleitä, mutta totta kai se myös nousee oman tuloskehityksen ja edellisten kilpailuiden kautta, että missä, vähän niin kuin missä tilanteessa lähtee arvokisoihin, mutta just se, että kun itse en ole semmoinen kaveri, joka hirveästi niin kuin haluaisi pakutella henkseleitä ennen kisoja, niin kuin vaikka just tuokin, että paljon kysellään siitä, että milloin keskustelun Suomen jos rikkoutuu, niin jos mä sanoisin sen, että Tokiossa se rikkoutuu, että tasan tarkkaan, että se juoksee, mä juoksen sen väkisin siellä. Mm. Jos mä juoksen 8.14 oman ennätyksen, niin se on niin kuin pettymys, koska se on odotusarvon vastaista,
koska mä itse sanoisin, että mä halusin siellä juosta, ja kun mä en pystynyt siihen, niin se on pettymys, vaikka 8.14 on todella hieno aika. Niin, kyllä. Niin. Totta kai se tuomasta käy läpi. Mutta se varmaan liittyy yleisesti tähän niinku tavallaan median tarpeeseen niinku saada niitä klikkejä, että aina vähän väritetään ja dramatisoidaan ja ylireagoidaan, ja koska se on niinku tota, ei semmoinen niinku tavallaan asiallinen kiinnosta niin paljon kuin semmoinen sensaatiomainen, että oli se sitten hyvässä tai pahassa, että no näin se on tasaisen paksu harvoin myy. Mm. Ja sitä se varmaan kuitenkin niinku urheilijalle monesti on, että no määrätietoista. Niin, varsinkin itse, kun on hyvin realistisen suhteen, tiedän missä kunnossa on tiettyjen harjoitusten perusteella ja tiedän, että mihin tuloksiin niistä harjoituksista pitää pystyä juoksemaan, niin ei se niinku yllätyksiä tapahdu. Että en mä niinku, kyllä mä tiedän sen, että mä en tule 8 minuuttia juoksemaan tänä kesänä, että se, silloin pitäisi tehdä vähän erilaisia harjoituksia. Niin se on niin kuin turha myöskään niin kuin unelmoida ja tavoitella semmoisia aikoja, kun tietää, että ne ei ole niin kuin realistisia. Että se tulee vaiheiden mukaan ja hyviä harjoitusten ja kilpailujen mukaan sitten nousee ne omat tavoitteet ja myös ne omat odotusarvot. Että tekemisen tason pitää olla tai vastata sitä, mitä ne tavoitteet on, että ne tulee pitkälti niiden onnistuneiden harjoitusten ja kisojen kautta. Kyllä. No tuosta tuli kysymys mieleen, että jos Topi Raitanen olisi media, eli jos sinä pääsisit niinku haastattelemaan jotakin urheilijaa, voi olla Tokiosta tai voi olla muualtakin, niin vaikka tämmöiseen podcast-formaattiin, niin kenet haluaisit saada sillä lailla, että pääsisit itse kysymään tiukkoja kysymyksiä? Räikköseltä, kerran kerrasta, aina. Kimi Räikkönen, mystinen hahmo. Kyllä niin kuin hänen kanssaan, kun pääsis rupattelemaan, niin se olisi kyllä mahtava. Kyllä. Kimi taitaa olla semmoinen, että ei niin hirveän monia päästä ihan noin vaan siihen niin kuin lähelle, mutta no se on, kun tarinoita kuuluu, oma autokoulun opettajani aikoina parina kesänä hänen seuraavansa bussikuskina Jyväskylän rallissa, kun hän kävi ajamassa jotain näitä Suomen ralleja, niin sieltä on kuullut tarinoita, mutta kun ei ole päässyt itse näkemään ja juttelemaan, niin totta kai sitä niin jos sais toivoa ja saada, niin kyllä hänen kanssaan olisi kiva päästä kuunnelemaan näitä tarinoita. Ehdottomasti hyvä vastaus. No päätetään tämä ennen lopputerveisiä niin vähän tämmöiseen ehkä vakavampaankin aiheeseen liittyen tulevaisuuteen, niin yrityksille, kuten Rentallekin, niin vastuullisuus ja vastuun kantaminen erityisesti niin kuin tämmöiseen ympäristöön, sosiaaliseen oikeudenmukaisuuteen, kestävään kehitykseen liittyviin kysymyksiin, niin on erittäin tärkeä teema ja koko ajan niin kuin tärkeämpi tulevaisuudessa. Ja me ollaan mediasta päästy lukemaan kaikenlaisista sään ääriilmiöistä ympäri maailmaa ja ilmastonmuutos, ilmastokriisi, ekologiset kriisit ympäri maailmaa, niin huolestuttaa monia. Ja toki Rentalla nyt erityisesti niin kuin tämmöinen koneisiin liittyvä kiertotalous on se fokusalue, mutta miten Topi urheilijana, niin tuleeko sulla mietittyä joltain kantilta, että miten sinä voit vaikuttaa vaikkapa roolimallina tai ylipäätäisesti niin kuin tämmöiseen kestävämpään tulevaisuuteen niin kuin ympäristön ja ihmisten kannalta? Vähän tämmöinen tiukempi, syvällisempi kysymys tähän loppuun, mutta no kyllä tuo on tärkeä aihe ja ei ole ihmistä, jota se ei jollain tavalla koskettaisi tai ei olisi jotain tilannetta, missä ei olisi missään miettinyt, että se, että urheilijana tai kestävyysjuoksijana Suomessa, niin varmasti niin kuin pahin asia on se, että kun joutuu niin paljon lentämään ympäri maailmaa niiden hyvien olosuhteiden ja kilpailuiden perässä,
niin tuommoisessa ei ole niin kuin vielä itselle tullut mitään semmoista hetkeä, että jättäisin näihin arvoihin pohjautua jonkun reissun välistä, koska tiedän, että se, sitten se, niin kuin oma, se ei enää vastaisi sitä huippu-urheilustandardia, mitä mä haluan, että mä tarviin niitä hyviä olosuhteita talvella, kun se, että versus, että mä juoksen 30 asteen pakkasessa Suomessa, niin se on niin kuin eri asia, mutta se, että mitä valintoja tekee niin kuin arjessa, niin kyllä mä niin kuin nautin siitä, ja että pääsee ruokakaupassa tekemään niitä niin kuin pieniä valintoja siitä, että pystyy ja haluan syödä suomalaista paikallista ruokaa ja vähentämään omaa yksityisautoilua niin kuin arjessa Jyväskylässä pienessä kaupungissa, niin ne on niitä niin kuin valintoja, mitä on niin kuin halunnut tehdä ja pystynyt tekemään tässä ja se on niin kuin nimenomaan mitä renta tekee, vuokraa telineitä, niin sehän on niin kuin kaikesta niin kuin mahtavinta, että jokaisen ihmisen ei tarvitse eikä yrityksen tarvitse ostaa niitä laitteita itselle pölyttymään sinne varastoon, vaan se, että kun renta omistaa ja he vuokraa, niin ne samat laitteet on mahdollisimman tehokkaassa käytössä. Niin se on nimenomaan nämä niitä isoja asioita, millä on jo niin kuin oikeasti merkittävää hyötyä, että noin, niin kyllä jokaisen meistä pitäisi näitä niin kuin vähän ajatella, että miten sitä omaa elämäänsä, omaa arvomaailmaansa käyttää, että tai mitkä se arvomaailma sitten onkaan, että ja onko sen eteen valmis tekemään sitä asioita. Kyllä, hyvä vastaus, ja siihen on mun mielestä hyvä alkaa päättelemään tätä podcastia. On ollut ihan todella mielenkiintoista kuulla vähän lisää syvemmin niin kuin asioita tuolta kulisseista ja sitten toki niin kuin taktiikkaa myös estejuoksusta ja muutenkin niin kuin ajatuksia elämästä ja sen ympäriltä. Topi Raitanen, sulta. Onko jotain lopputerveisiä ihmisille, kuuntelijoille, faneille, renttaajille tässä vaiheessa, kun kesä kääntyy kohti loppua? No kyllä mä haluan kiittää kaikkia mahtavista kannustusviesteistä, mitä muun muassa Tihosen Nikon kautta saan kuulla ja tulkaa mielellään katsomaan meidän kisoja niin nyt loppuvuodesta kun seuraavana vuosina ja nykäisemään hiasta niin rupatellaan ja eikä sitä muuta voi kuin toivoa, että pysytään kaikki terveinä ja päästään mahdollisimman nopeasti palaamaan siihen normaaliin ja tekemään niitä asioita, mitkä tekeekään meidät onnelliseksi, että itse menisin lähteä viettämään viikonloppua mökille ja käymään saunalenkillä ja syömässä hyvää ruokaa ja nukkua hyvin, niin se tekee meikäläisen onnelliseksi tällä hetkellä, ja toivottavasti jokainen pääsee tekemään niitä omia juttujaan tässä vielä loppukesän aikana. Kyllä. Ei mitään. Kiitos paljon, Topi. Tämä oli Renttaaja podcast ja seuraavalla kerralla taas jotain muita aiheita konevuokrauksen maailmasta ja sen ympäriltä.